Siitä saumotusta seuraavaksi. Kato. Jee. Hyvä malli. Vähän vielä saumotusta lattiaa ja sitten. Eikö se rupea näyttää ihan kivalta? Tosiaan eka viikolla seinien tasoitus, toka viikolla maalaus, kolmannella viikolla katon tekeminen ja tää työläs kotelo. Meillä on ilmastointiputket menee täällä sisällä. Ja nelosviikolla lattian laatottaminen. Ja nyt on se sama nelosviikko menossa ja pistetään seuraavaksi saumaa. Joo, sehän näyttää ihan hyvältä. Kyllä. Mä siis laitoin tänne tommosen rajausteipin, että kun tällä sauma-aineella nyt sitten tästä saumotan tän, niin sitten mä samalla sillä saumotusaineella niin tavallaan maalaan tohon noin semmosen rajan, että siihen tulee semmonen selkeä raja. Mutta tämä edistyy oikein kivasti. Mulla on siis tämmönen tavoite, että tämä tulee tammikuussa valmiiksi, tämä tila. Ja tuleehan se, kun päättää tehdä. Silleen ne yleensä tahtoo ainakin minun kohdalla mennä. Että kun mä päätän jotain tehdä, niin se kyllä tulee valmiiksi. Ja tähän mennessä, jos en ole itse saanut jotain osannut tehdä, niin sitten mä oon kysellyt joltain, että miten se tehdään ja sitten tehnyt sen mukaan. Tai sitten jotakin työissä varsinkin tapahtuu semmoista, että ei nyt kaikkea osaakaan tehdä, niin aika hyvin on sitten kontakteja, että tietää, että kuka sen voisi tehdä ja sitten ei kun kysellään, että kuka tulisi tekemään. Ei kaikkea tarvii osaa, vaikka tosi paljon osaankin. Mutta tämä videoaihe olisi enemmänkin oikeastaan nyt tämä FLTP-tonni. Eli 1000 kilometriä ajetaan sähköautoilla talvikelissä. Mielenkiintoista. Me lähdetään ensimmäinen päivä, ensi viikon, nyt on siis 27. päivä tammikuuta ja lauantai. Ja me lähdetään ensi torstaina, ensimmäinen päivä helmikuuta. Lähdetään Lahdesta ja ajetaan Lahdesta Tampereelle, Tampereelta Jyväskylään. Vähän semmoinen hassu lenkki. Niin jos kartasta katsoo, niin siitähän pääsisi suoraan niin kuin Lahdesta Jyväskylään, mutta me kierretään Tampereen kautta, että me saadaan vähän kilometrejä lisää. Tosi ekoteko, mutta tulee se 1000 täyteen. Me ajetaan siitä Jyväskylästä sitten Ouluun ja sieltä Kemin kautta Rovaniemelle ja Rovaniemen kautta Kemijärven kautta sitten Kuusamoon. Semmoinen hyvä renkki. Ja minun autolla, kun katoin tuossa, on semmoinen sovellus kuin A Better Route Planner, ABRP. Niin siinä pystyy sillä sovelluksella tutkimaan, että siinä kerrotaan, että okei, että mulla on tämmöinen ja tämmöinen auto, siellä on kaikki automerkit ja se tietää se ohjelma suurin piirtein, että mitä se semmoinen auto kuluttaa sähköä ja näin. Niin nyt minä olen sinne kertonut, että mulla on tommoinen Tesla Model Y Performance ja mä sillä lähden sitten tämmöistä reissua tekemään. No sinne ohjelmaan, kun mä laitoin siihen karttaohjelmaan nämä pisteet, että mikä se reitti on, niin siitä tulee 1040 kilometriä, 1045 kilometriä. Ja hommat lähtee silleen, että silloin aamulta 6, silloin torstaina pitää tulla sinne matkakeitaalle, me jotka ollaan ilmoittauduttu. Ja sitten me lähdetään 7-9 sillä 6 minuutin välein, 7 ruvetaan lähtemään ja 6 minuutin väliin jätetään aina seuraavaa. Ja tavallaan niin kun tiedetään, että jotkut autot on tosi nopeita etenemään, isoakkuset ja pienikulutteiset autot, niin kuin Tesla Model S tai Teslat, yleensäkin nämä Yt ja noin, niin ne on pienikulutteisia, ne pääsee tosi pitkälle nopeasti, niin semmoiset autot lähtee edelle, koska niitä ei tarvitse heti pysähtyä lataamaan. Sitten kun ne jossain vaiheessa jää lataamaan, niin se lataustauko on tosi lyhyt. Niin sitten kun ne seuraavat hitaammat sieltä, jotka tulee myöhemmin,
niin ne kun tulee laturille, niin sitten ne ensimmäiset on jo pois tieltä. Eli se kasvaa se väli vaan koko ajan. Tämä ei ole kilpailu, vaan me kerätään dataa, että millä tavalla mikäkin sähköauto käyttäytyy, miten nopeasti semmoinen pystyy ajamaan talviolosuhteissa tämmöisen 1000 kilometriä. Saadaan siitä aika hyvääkin tietoa. Se on aika hyvä maamerkki, että no tietysti jos haluaisi oikein tehdä tästä kilpailun, niin ajas riskillä. Vetäisi nilkka suorana 150 koko matkan, niin kyllähän sillä voisi jo aika kovan tuloksen saada. Sitten vaan käy latureilla nopeasti pyörähtämässä ja kusee purkkiin eikä mitään sen kummosimpia. Mutta tässä ei ole tarkoitus tehdä sellaista mitään, tämä ei ole mikään kilpailu, vaan on tarkoitus saada sellaista normaalia, niin kuin me suomalaiset ajetaan. Me ajetaan aika säntillisesti nopeusrajoitusten mukaan. Kaupparatsut ja sellaiset, jotka ajaa työkseen, niin saattaa ajaa omalla vauhdillaan, mutta kaikki suomalaiset ei ole sellaisia ajajia. Ja tiettyssä, niin kuin pohjoisessa kun on ajellut, niin pohjoisessa ajetaan vähän reippaammin. Jos on 100 rajoitus, niin jos sä ajat 110, niin sä oot jaloissa. No, sitähän voi ajaa, että oot jaloissa, mutta siellä on joka tapauksessa ihan selvästi vähän nopeampi se niin kuin ajorytmi kuin mitä täällä on tännempänä. Mutta siellä on semmoinen luontainen tutka siellä tien reunassa, että siellä voi olla niitä poroja. Niin jos sä ajat 150 ja sä näet vilauksen porosta siinä, niin sä oot aika äkkiä siinä poron kyljessä. Kun että sitten jos sä ajat vähän rauhallisemmin ja näkyy siellä vilahdusporosta, niin voit jarruttaa ja pysähtyä ennen kuin se on se poro siinä konepelissä. Mutta tässä on siis tarkoitus saada tämmöistä dataa normaalista ja ajosuoritteesta. Jo näihin sitten lähdetään tekemään. No nyt meillä on tämä 1. päivä helmikuuta tänä 2024, niin on lakko. Palvelualoilla on lakko. Ja no sehän vaikuttaa siihen, että sittarit, prismat, Lidlit ei ole auki, jos on niillä latureita pihassa ja siinä olisi kiva käydä sitten peskissä. Isot sittarit ja prismat, niin niillähän on vessat. Niissä saa monesti käydä ruokapalveluita, saat hakea vaikka ruokaa sieltä. Ja sitten on S-ketjun nämä huoltoasemat, ABC ja vissiin Keskon kiinni, noin huoltoasematkin on kiinni. No tosta kun lähdetään ajamaan, niin kun mulla jäi vähän kesken. Mä syötin sen, että siihen karttajärjestelmään ton mun auton tiedot ja että se tulee 1040 kilometriä, niin se sanoo, että olikohan se 13 tuntia 40 minuuttia se matka-aika. Ja 4 kappaletta pysähdyksiä. Jotkut oli puolen tunnin pysähdyksiä ja jotkut oli 8 minuutin pysähdyksiä. No, voisi se silleen tehdä. Tai sitten voisi pysähtyä useammin, ottaa semmoisia oikein nopeita 10 minuutin pysähdyksiä. Se saattaisi olla ihan hyvä veto. Että silleen voisi vaikka mennä 6 pysähdystä tolle matkalle. Tai sitten jos haluaisi oikein, että pitää pitkät tauot ja istuskelee vaan jossain kahvilla, niin varmaan voisi päästä, no ehkä talvikelissä ei pääse 2 latauksella, mutta minun autolla voisi päästä mahdollisesti 3 latauksella. Mutta siinä ei ole järkeä. Se menee istuskeluksi. No tokihan siellä voi pitää semmoisen pitkän lounastauon jossain vaiheessa, jos olisi joku paikka, mikä olisi auki. Niin sittenhän voisi ottaa vähän ekstra paljon sähköä, että pääsee mahdollisesti vähän pitemmälle jollekin seuraavalle laturille. Siirrytäänpä siihen, että miten tämmöinen suoritus tehdään. Mikä voisi olla yksi tyyli? En tiedä, onko hyvä oikea tyyli, mutta mitä minä olisin mieltä. Ja mä tähän käytin vähän kaveriksi, kun juttelin tuossa Mikon kanssa. Mikko on kova poka ajamaan. Muistatteko, minä olen tehnyt sellaisen videon, missä esiteltiin Teslan katolla oli semmoinen kattoteltta. Se Mikko ja Marika, niillä oli semmoinen kattoteltta ja ne kävi Italiassa viime kesänä sillä kombolla. Ajavat ihan ne ajaa 100 000 kilometriä vuodessa siihen niiden autoon. Niin Mikko on hyvinkin kokenut ajaja. Ja nyt näyttää siltä, että Mikko on tulossa mukaan myöskin tähän tapahtumaan. Ja
sen kanssa mä sitten vähän soittelin tuossa, että mitenköhän tämmöinen kanssa, mitenkä sä tekisit sen? No niillähän on nyt tällä hetkellä semmoinen ihana, Mikolla on semmoinen hieno tilanne, että sillä on käytössä monta autoa, ei ole ihan vielä varmaa millä se tulee, mutta jos se tulee sillä parhaalla etenijällä, niin heillä on viime syksyllä ostettu 2023 vuoden Model S. Ja se on ihan kuningas. Parempaa etenijää ei ole. Se on ihan kuningas. Mikko tulee varmaan vetämään sitten pohjat tälle reissulle, jos ei mitään kommelluksia tapahdu, niin mä sitten konsultoin Mikkoa, että mitenköhän tämä kannattaisi tehdä tämä reissu. No tietystikin lähdetään sieltä lämpöisillä akuilla sieltä Hollolon pikalaturilta, tai siis Hollolassa on siellä matkakeitalla niitä siellä on latauskenttä, niin siellä saadaan ladata ja lämmitellään akut ihan 100% ja sitten lähdetään tuuppaamaan tästä Tampereen kautta Jyväskylään. Niin Jyväskylässä on siinä City Marketilla on Keljo. Keljon City Marketti. Siinä on hyvät Teslan pikalaturit pihassa. Siinä voisi pikku nopeen ottaa, että vähän sähköä ja käydä ehkä sittarissa vessassa, jos se sittari sattuu olemaan auki. Ei ole tietoa, että se voi olla, että se ei ole auki. No sitten on vaan pidäteltävä tai mentävä puskissa käymään. Mutta siitä jatkuu sitten, siinähän olisi tietysti Ouluun mennessä tosi paljon latureita monella eri huoltoasemalla, mutta se voisi olla aika hyvä seuraavaksi sitten Kärsämäki. Kärsämäellä on Nesteen Juustoportin huoltoasema. Siinä on siellä on iso latauskenttä noita Teslan latureita ja sitten siinä on Rechargea ja olikohan siinä jopa ABC-lataus. Ja olisiko siinä jopa K-latauskin, en nyt muista niitä varmaksi, mutta ainakin siinä on paljon latureita. Ja siellä on Juustoportissa hyvä lounas, hyvä ruoka. Ja se voisi olla aika hyvä aika, kun me lähdetään siinä 7-9 välillä. Minä voin olla siellä aika alkupäässä, kun me ollaan noita nopeita autoja, nämä Teslat. En tiedä, mihinkä väliin sitten osuun. Mutta joka tapauksessa sitten kun on lähetty, niin sitten voisi olla aika kiva jo lounasaika. Niin siinä Kärsämäellä olisi hieno, kun saisi lounasta. No tämän minä rupesin selvittämään. Jaakko ei kaikkea kerkiä tekemään, niin minä sitten ajattelin, että minäpä selvitän tämmöisen asian. Ja lähetin sähköpostia tänään sinne Kärsämäen huoltoasemalle Nesteen Juustoportille, että ootteko auki, kun on lakkopäivä. Niin sieltä Eeva vastasi tosi nopeasti ja sanoi, että näillä näkymin olemme auki normaalisti. Kiva juttu. Ja se on sitten meidän lounaspaikka ja vessataukopaikka ja lataustaukopaikka. Siitä jatketaan sitten, siitähän on vielä hyvä matka siihen Ouluun, niin Oulussa on sitten Oulun alapuolella, eteläpuolella, niin on Kempele. Ja Kempeleen pihassa on siellä on semmoinen Zeppelinin ostoskeskus, vanha ostoskeskus, joka on hienosti remontoitu nyt, ja siinä on Prismakin, siellä on iso lataus, tai aika hyvän kokoinen latauskenttä, taas kerran Teslan superchargereita, niin siinä otetaan vähäsen sähköä, ja sitten jatketaan siitä Kemiin, ja Kemiin jälkeen on se Kemin maa, Kemin pohjoispuolella, Kemin maan Tupasvilla, kohan se nyt oli, semmoinen Nesteen huoltoasema, ja siellä on kans Teslan pikalatureita iso rivi. Ja se on kans ihan siinä tien vieressä. Siinä voisi olla hyvä yksi vessatauko ja nopeat sähköt siitä. Ja siitä taas sitten jatkaa Rovaniemelle. Rovaniemi on pikkusen vaikeampi paikka, koska siellä on, nythän Rovaniemellä on tietystikin tämä turistikausi. Siellä on turisteja paljon ja taksit ajaa paljon. Ja Rovaniemen taksissa on paljon sähköautoja. Niin se Teslan laturit on siinä hyvin keskustan tuntumassa, yhden kauppakeskuksen alakerrassa. Ja ei siihen ole paha poiketa, se on oikein näppärästi, siinä on hyvä pysähtyä siihen, mutta se myöskin voi olla vallattuna näillä takseilla. Ja sitten muut pohjoisen etelän ajajat, jotka siellä pohjoisessa, niin se Rovaniemelle tuli tosi hyvään kohtaan siihen ne Teslan pikalaturit.
mutta ne voi olla myös ruuhkaset. Niin siinä saattaisi olla ihan kyllä niin kuin hihasta, että menisi johonkin toiselle laturille kuin Teslan laturille. No sitä voi sitten katsoa vähän sitten lähempänä. Ja nämähän voi kaikki muuttua täysin, kun jos se auto rupeekin kuluttamaan, jos siellä onkin semmoinen sataa semmoista märkää räntää, ja sitten ajetaan semmoisessa kelissä, niin se olisi kaikkein huonoin. Ja vielä kun olisi kovaa tuuli siihen kaiken päälle. Niin auton rengas, kun siinä on semmoinen patja sitä semmoista märkää räntää, niin se joutuu koko ajan se rengas auraamaan sitä tietä, ja se kuluttaa sähköä. Ja jos olisi polttomoottoriauto, niin se kuluttaisi polttoainetta selvästi enemmän. Joten niistä keleistä on tietysti paljon kiinni, että miten tämä tämmöinen reissu nyt onnistuu. Mutta tässä on näitä vähän niitä juonia, että miten sitä tekisi. Sitten tosiaan siinä Rovaniemellä voisi ottaa ihan kunnolla sitä sähköä, että pääsee sitten mahdollisesti Kuusamoon suoraan. Tai sitten kun mennään sieltä Kemijärven kautta, niin no minä en ole itse asiassa perillä, että onko siellä Kemijärvelläkin joku hyvä latauspaikka. Varmaan on. Että ei siinä mitään, että voisi. Että periaatteessa niinku ehkä tuommoiseen nopeeseen etenemiseen sähköautolla, tämmöisellä nykyisellä sähköautolla, niin ajaa sitä vauhtia, kun sattuu ajamaan, että jos haluaa vetää nilkka suorana ja väistellä poliiseja tai ottaa sakkoja ja väistellä poroja, niin ajaa sitten silleen ja latailee usein tai ajelee nätisti ja latailee silti usein, mutta sitten ne lataustauot on pikkusen lyhyempiä. Mutta siitä sitten Kuusamoon, ja Kuusamossa on joku oikein merkki, 1000 kilometriä kyltti ja sitten viiva tiessä, mikä kun ylitetään, niin sitten otetaan siitä sitten trippimittarista valokuva tai kirjataan. Meillä on semmoinen joku blanketti tai tämmöinen niin kuin kaavake, mitä pitää täyttää tätä suoritusta varten, jotka sitten varmastikin annetaan tuolla Jaakolle. Ja siitä ajellaan sitten Kuusamon Prismalle, siellä on taas hirveästi latureita, siellä on Teslaa ja K-latausta ja olikohan siinä Rechargea ja ABCkin. Niin siellä on niitä latureita, niin siinä mennään sitten lataamaan ja tapaillaan sitten, odotellaan muitakin maaliin tulijoita ja voidaan vähän höpötellä, että mikä on meininki. Mutta ei siihen siinä ei varsinaista mitään tämmöistä lopputapahtumaa ole, koska siis nopein saattaa ajaa, eli oletettavasti Mikko, niin se saattaa ajaa sen 1000 kilometriä niin vähän yli 12 tuntia tuolla pohjoisessa. No en tiedä kyllä voisiko. Mutta joka tapauksessa hitaammalla saattaa kestää vaikka kuinka paljon enemmän. Sehän saattaa kestää vaikka 6 tuntia enemmän, jos sinne on lähdössä joku jollain oikein pieni akkusella vanhalla autolla. Siis näissä sähköautojen kehityksissä on tapahtunut aika iso muutos noissa latausnopeuksissa ja energiataloudellisuudessa. Että ne vanhemmat autot on tosi hyviä kyllä niin kuin ihan tähän tämmöiseen niin kuin monenlaiseen käyttöön, mutta sitten pitkään matkan tekoon niin ne on pikkasen hitaita. Että pitää sitten olla vähän rauhallisempi vaan siinä, että pitemmät lataustauot. Eipä siinä. Mutta tämmöinen tietoisku tästä FLTP-tonnisesta 2024. Let's go. On kyllä ihan kiva lähteä. Mulla on tässä itselleni on asettanut tämmöisen aikataulun, tämän kellarin bändihuoneen tekeminen. Tämä pitää tulla tammikuussa valmiiksi ja siitä palkinnoksi, että nyt tämä tulee. Nyt mä rupean seuraavaksi saumottaa tätä lattiaa ja se kun on saumotettu, niin sitten tämä on valmis. Tai sitten se sähkömies pitää kutsua paikalle, jokahan siis, minähän olen sähkömies itse. Ja luvallinen sähkömies, sanotaanko näin. Niin, no minähän nuo sähköt sitten kytken tuohon vielä käyttöön. Niin, sitten mä olen ansainnut pitkän viikonlopun Kuusamon Rukalla. Ja se viikonloppu, ensi viikon päästä, niin me mennään sinne ajamaan jäälle. Siellä on Juha Kankkunen Akademi järjestää, tai sinne ollaan menossa sähköautoilla tämmöiseen Juha Kankkunen Akademiin. Olikohan se Kuusamonjärven jää, en ole varma. Ja lauantaina minä menen ajamaan. Siellä pääsee myös
torstaina ja perjantaina ajamaan jäälle, mutta minä menen ajamaan vaan lauantaina. Ja se on jo lauantai on kuulemma loppuun myyty tai niin kuin varattu täyteen, mutta perjantailla oli vielä tilaa viimeksi, kun sain tietoa siitä. Voi olla nyt muuttunut asia. Mutta minä menen Jaakon kanssa laskettelemaan ja Jaakko on lupautunut, hän on ihan tämmöinen koulutukset käynyt hiihdon opettaja, virallinen hiihdon opettaja ja hän on luvannut antaa meille hiihdon opetusta, ketkä me halukkaat nyt halutaan osallistua. Ja minähän haluan. Mä haluan todellakin päästä oppimaan, että miten niillä nykyaikaisilla suksilla lasketaan. Katsotaan, mitä, jospa tulisi jonkunlainen uusi tieto. Voi olla, että otan vaan omat sauvat ja monot tuosta mukaan, että ehkä mä vuokraan sieltä jotkut kovat sukset. Mielenkiintoinen päästä testaamaan toisia suksia. Tai sitten mä otan omat sukset mukaan, koska mä oon itsestään reissussa, ei mulla ole ketään kyydissä. Niin autossa on kyllä tilaa, että voihan se olla, että mä otan sukset mukaan kuitenkin ja lasken omilla suksilla ja jos kyllästyttää, niin vuokraan sitten ja voi testata vähän jotain toisenlaisia suksia. Niissäkin on taas kerran vähän niin kuin nuo polkupyörät, että vaikuttaa siltä, että niissäkään ei ole niin kuin oikeata määrää, että monetko sukset pitää olla, kun joka paikka on vähän erilaiset, erityyppisesti. Sekin on oma maailmansa. Mutta hei, toivottavasti jaksoit katsoa loppuun asti. Laitahan kanava tilaukseen. Tämä minun sähköautokanava ei ole enää niinkään sähköautokanava. Tämä on tämmöinen, mä ehkä rakentelen, puuhastelen, korjailen vehkeitä ja kaikkea muutakin. Tehdään kaikkea mukavaa, koska on kiva tehdä kaikenlaista. Niin on. Sitten tulee tämä kanavan nimi. Mutta nyt loppurutistus, että pääsee rukalla. Let's go. Yes. Katso! Valmis. Saumattu. Keskiviikko torstai meni laatottamisessa. Perjantai piti antaa kovettua ja nyt lauantai saumutukset ja pesut ja se on valmis. Yes. Voi olla tyytyväinen. Nyt saunaan.